kaikki. Tämä on Palasia arjestamme podcasti ja mä oon Riikka. Tämä on mun 7. jakso ja tänään on tosiaan keskiviikko 8. päivä helmikuuta. Tervetuloa taas seuraamaan. Olit sitten tullut ensimmäistä kertaa tai oot jo kattonut ennemmin mun jaksoja. Mä tosiaan esittelen näissä jaksoissa töitä, joita mä oon saanut tehtyä viime jakson jälkeen ja sitten mitä mulla on kesken ja sitten välillä mitä oon ostanut uusia juttuja ja postiosioita. Ja tässä jaksossa mä tosiaan suoritan sen arvonnan, kun mulla on se 50 tilaa ja tullut täyteen. Mä haluan kiittää kaikkia ihan hirveästi taas kaikista kommenteista. Ja kiitos kaikille, jotka on maininnut mut Ravelrysä tai podcasteissa. Ihan missä vaan. On tosi mukava, kun mainitaan aina. Ja se saa kyllä aina hymyä huulille. Mä oon nyt saanut taas tehtyä muutamia uusia töitä viime jakson jälkeen. Mä kohta sitten näytän niitä. Ja sitten mä näytän, mitä mulla on kesken. Ja mä teenkin tässä samalla ehkä kertaa koskaan, samalla kuin kuva, niin teen yhtä työtä. Ja sitten lopussa on vielä sitä postia tosiaan ja sitten se arvonta. Semmoista tällä kertaa luvassa. Mä viimeksi esittelin, kun mä tekin niitä tiskirättejä. Ja mä sitten puhuin, että mä voisin tehdä niistä jämistä lisää. Ja sitten mä tekin yhden. Ja mä eka ajattelin, että no en mä näytä sitäkö se on jämälangoista, niin ne värit on, mitä on. Ja muutenkin se on vähän semmonen. Ja sitten mä ajattelin, että no ei tietenkään mun pitää näyttää, koska mä oon puhunut siitä, että mä teen jämistä. Eli siitä tuli tällainen. Tää on tosiaan sitä blend bambuuta. Ja tässä on tommoista turkoosia ja se tommoista keltaista. Ja sitten näihin reunoihin tein vielä tommoista viheriä. Ja mulla meni tosiaan nämä kaikki niin kuin langat ihan justiinsa. Eli tätä viheriä ei ole täällä ylälajeissa ollenkaan, vaan sitä on vaan tuolla allalla ja sivuissa. Mä sitä tein siksi tuohon, kun mulla oli noita, kun mä vaihdoin aina väriä, niin ne lankalenkit jäi tuohon, että ne jää rumasti näkyviin. Ja mä kommentoinkin jossakin, että tämä voi laittaa vaikka vessanpesuratiiksi, että tää on semmonen. Mulla oli tosiaan tässä 3 millin koukku ja lankaa menee se noin parikymmentä grammaa. Ja tää ohje on ihan mun oma. Keksin sitä mukaan kun tekki. Eli tuossa on niinku pylyväitä aina välissä ja sitten on pylyväistä ketjuslimukosta tommonen reikärvi. Ja sitten täällä niinku kaikissa reunoissakin ja täällä kans tuo reikärvi. Ja mulla ei ollutkaan niin paljon niitä jämiä. Tähän meni mun ihan kaikki jämät ja nyt mulla ei enää olekaan sitten ollenkaan niitä jämiä. Että pitää sitten joskus taas ostaa lisää lankoja noihin tiskirätteihin. Sitten mä viime jaksossa muutenkin puhuin. Ja sitä edelliselläkin on puhunut niin kuin noista mun langoista, että pitäisi käyttää noita jämiä ja muita sieltä loppuun. Ja sitten eilen mä sain semmoisen idean, että nyt mä oikeesti otan mun kaikki 7-veikan jämät, mitä mulla tuolla on, ja alan virkkaamaan niistä. Ja mä sitten eilen aloitin semmoista koria, ja sain sen valmiiksi. Eli tällainen. Sitten saan tämmönen pyöriä pohoja. Mä oon tänne niinku alussa tehnyt 8 silmukkaa, ja sitten joka kierros spiraalilla on tehnyt joka kierros lisännyt sen 8. Ja jonnekin kohtaan tein ihan välikierroksinkin, kun tämä menisi aika aaltoille. Ja sitten tästä on tosiaan tehnyt reunat. Ja tämän pohjan halkasia oli jotain 15 senttiä. Ja tämä korkeus on 12 senttiä. Ja mä oon aina silleen tehnyt, että kun joku väri on loppunut, niin mä oon jatkanut seuraava ja seuraava. Ainut, että tätä oranssia jäi vähän vielä tuonne varastoon, mutta siis tosi semmonen pikkunäyttöinen, mutta muuten tähän meni kaikki tämmöiset oranssikelta punaiset langat. Ja tässä mulla oli niinku, siis kaksinkertainen 7-veikka ja koukku oli 5 millin koukku.
Ja tähän meni 103 grammaa lankaa. Ja sitten eilen kun mä sain tämän tehtyä, niin mä ajattelin, että mä aloitan vielä toisen. Kun mulla oli kaikkea semmoisia ruskeita ja vihertäviä lankoja. Ja tänne mä sain sitten tämän valmiiksi. Eli tällainen. Tässä on sitä opisukkalanka. Niin kuin tuota ruskea ja viheriä, niin se on sitä. Tämä keskimmäinen ruskea on 7 veikkaa. Tämä on vitä lankaa tosiaan. Ja tämän halakasia on se 12, jos tässä oli se 15. Ja tässä on sitten korkeus on 15. Eli tämä pohja on samankokoinen vähän niin kuin toi toisen korkeus. Ja sitten nämä menee niin kuin täysin toisinpäin. Eli nämä on vähän eri kokoiset. Ja mä tuossa mallasinkin, että nämä passas tälleen niin kuin päällekkäin. Ja se mistä mä sain idean, että mä teen näitä, niin meillä on kaiken maailman sähköhammasharjan, partakonne, hiustenleikkukonne, latureita tuolla yhdessä kaapissa ja ne on semmonen yksi semmonen mytty siellä. Niin sitten mä ajattelin, no hei, että jos mä teen tämmösen, niin ne pysyis vähän paremmin. Että ne ois sitten aina täällä korissa ja tietäis, että no niin tuolta se löytyykö tarvitsee jotain. Ja tälle toiselle en tosiaan tiedä vielä käytön tarkoitusta, mutta eiköhän se löydy. Ainahan näitä tarvitsee. Ja tässä oli tosiaan kans niinku kaksinkertainen lanka aina ja 5 millin koukku. Ja tähän meni se 116 grammaa, eli vähän enemmän. Ja tässä oli kans ihan samalla tehty se pohja, että eka oli 8 silmukkaa ja sitten aina niinku 8 lisääntyi. Ja nämä on siis ihan tommosia kiinteitä silmukoita. En varmaan vielä sanonut sitä. Eli kiinteitä silmukoita. Ja mä sitten katsoin, että mistä löytyisi hyvä tommonen ohje tuohon, jos joku haluaa tehdä, niin netistä kodinkuvalhe sivuilta löytyy ihan koriohje tai se oli niinku neliönmallinen ja sitten tuo pyöriäkori. Eli sieltä katsoo ohjetta ja tekee. Tuo on tosiaan tosi hyvä tommonen jämää projekti. Ja mä sainkin ihan melkein kaikki 7 käytettyä. Ihan vähän on vielä, niin pitää sitten joskus tehdä ne lopukki 7. Niin saa valmiiksi sitten vielä yhden kori ehkä niistä loppuista langoista. Mä katsoin, että juu, eli tuli sanottua kaikki noista korreista. Eli siinä olikin sitten mun tällä kertaa valmiit työt. Sitten tuttu. Mulla on aina muumimuki, niin mulla on nyt tämä muumitalomuki. Ja vettä tosiaan juo. Mä oon semmonen, että mä joka välissä juon vettä. Ja mulla onkin tuolla keittiön pöydällä kannu, että mun pitää sen verran joka päivä juua. Sitten mulla on pari keskeerästä, jotka mulla on ollutkin jo ennemminkin kesken. Mä voisin eka näyttää tämän, jota mä nyt teen. Eli tämä on mun breathing space. Mä katson, että kummalla puolella mulla on. Täällä puolella mulla on merkki. Eli ei ole viime kerran jälkeen hirveänä edistynyt. Mä olin tehnyt tähän jo niinku tuota pelkkää valakosta. Sitä oli jotain 7-8 senttiä. Ja mä sitten mallailin tätä päälle tänne ja katsoin, että ei, että mä haluan vähän pidemmälle sittenkin nuo rajat. Niin mä otin ja purin sitä taas. Ihan niinku tätä työtä, jos on ennemmin purettu, mutta purin sitten taas tätä ja no, nyt en vähän jatka näitä raitoja. Tekisinkö vaikka 3 raitaa enemmän ja sitten aloitan sen valakosen. Ja lankana mulla oli tosiaan tässä tämä ihan Dropsin lanka. Mä Baby Merino. Ja värit on tosiaan nämä valakone ja sitten tämmönen harmaa.
Että luulin, että saan tähän jaksoon tai helmon valmiiksi. Ja siitä tosiaan puuttukin enää vaan se resori, mutta sitten mä, että ei, että... Mua sitten harmittaa, että kun mä en ole tehnyt niitä raitoja ihan vähän enempää, kun se tulee hienomman näköinen silloin, niin sitten mä tosiaan purin tätä tänne. Mä haluaisin tällä osallistua siihen koukuttaja Marikan, moikka jos katsot tätä, niin siihen itselle kaliin. Se loppuu tosiaan tämän kuun lopussa. Eli aika kiire meinaa tulla, mutta no, jos mä saisin tän tehtyä siihen mennessä. Mä oon tosiaan muuttanutkin vähän tätä mun kuvaamista, että mä välillä kuvasin viikonloppuisin, mutta nyt mä oon ihan tarkoituksella muuttanut tälle, että niin koko ajan menee enemmän alkuviikkoa. Ja ensi viikolla kuvaa sitten alkuviikosta ja loppuviikosta, eli kaksi kertaa. Mä ensi viikolla lähden käymään reissussa ja käyn samalla yhdessä lankakaupassa. Niin mä sitten oon ajatellut jo kauan sitten niin sitä, että mä haluaisin sitten niin sunnuntaina, kun mä lauantaina tuun sieltä reissusta, niin sunnuntaina haluaisin kuvata sieltä. Niin mä oon sitten siirsänyt sitä tälleen hittaata, että mä saan ensi viikolla kuvattua tosiaan kaksi kertaa. Mutta siitä sitten enemmän ensi viikolla, että minne mä oon menossa. Tai missä mä oon käynyt. Sitten se mun toinen keskeeräinen työ. Kaikki varmaan nyt hoksaakin, eli ne sukat. Eli tästä Pirjo Iivosen unelmien silmukakirjasta. Mä oon tekemässä tosiaan niitä sukkia. Ja näitten kanssa on ollut tosiaan vaan hirveänä kaiken maailman ongelmia ja vaikeuksia ja kaikkea. Nämä ei ole ihan sujunut niin kuin olisin halunnut, koska ohjeissa on ollut virheitä ja ohjeen tekijä ei ole osannut auttaa mua ja kaikkia. Ja näissä on tosiaan langana tämä Novitan Venla ja 2,5 mm puikot. Ja tää on mulle ihan uusi lanka. Ja mä voisin sen verran sanoa tästä langasta, että tää on ihan miellyttävä kutua. Verrattuna tuohon 7-veikkaan, mistä mä tekin nuo korit, niin se oli paljon niin kuin inhottavamman tuntuista, semmoista karkeampaa, mutta tämä on ollut tosiaan ihan mukavan tuntuista. Ja tästä mä olin silloin menossa tässä kohdassa, eli varresta olin tehnyt ton verran. Ja arvakkaapa mitä. Nyt tämä ensimmäinen sukka on valmis. Eli mä sain täällä sitten tehtyä tämän pitsin loppuun. Ja tässä jatkuu tosiaan nämä kaksi pitsiraitaa. Ja ne jatkuu tänne ihan tänne kärkeen asti. Mä näytän vielä tälleen päin. Eli mä tänään sain tehtyä tämän sukan loppuun. Eli tää on tosiaan oikea jalan sukka, niin ne jatkuu tuonne ihan kärkeen asti. Ja tästä kädestä voisi sanoa sen verran, että nämä kavennukset on tehty niin kuin sille, että täällä on niin kuin aina kuvottu kaksi oikein yhteen. Ja täällä on niin kuin ylivetokavennus, tai mä teen sen silleen, että niin kuin takaa laijasta yhteen. Eli tää ei ole niin kuin nauhakavennus, vaan tuon niin kuin tolleen vähän niin kuin vastakkain päin. Ja tästä kantapäästä sen verran, että mä tekin tämän ranskalaisen kantapään. Eli tämä on niinku pyöriä. Tai siis se hollantilainenhan on se laatikkokantapää, jota mä yleensä on tehnyt, mutta mä nyt tekin tämmösen erilaisen. Tämmösen pyöriän. Ja sitten tämä on niinku ristiin vahvistettu, eli se aina vaihtuu sen nostetun silmukan paikka. Ja mä tosiaan teen nuo kavennukset aina, jo nostot aina niinku nurjalla puolella, koska on mulle helpompi silleen. Ja kun mä saisin nämä valmiiksi, niin mä osallistuisin tällä siihen tuin kutoamon siihen kaliin, koska tää on tosiaan ihan uusi tää kantapää. Näissä tulee semmoista 3,8-3,9 koon, eli tää on mulle iso, kun mulla on 3,6 jalka, niin mä en silleen voi tätä itselle hirveän hyvin mallata, mutta mitä mä kokkelin silloin, kun mä tekin tätä, niin tämä kantapää vaikutti kyllä tosi mukavalta. Ja sitten kun mä tänään sain tämän valmiiksi,
Niin mä sitten aloitin tämän toisenkin. Ja tää onkin edistynyt jo ihan hyvän verran. Ja nyt tuntuu, että tämä toinen tulee paljon helpommalla. Että enköhän mä saa nämä valmiiksi sitten. Nää tosiaan on menossa, kun mulla oli blogissa arvonta, niin sille arvonnan voittajalle on menossa. Ja mä laitoinkin sille viestiä jo sille voittajalle, että mä oon niin harmittaa, että mulla on niin vaikea malli ja siinä on hirveänä virheitä, että kestää vielä jonkun aikaa, että jospa jaksat odottaa, niin se sanoo, että kyllä se jaksaa. Mutta tietenkin mä koitan mahdollisimman paljon ja äkkiä saadaan nuo valmiiksi. Mutta sitten tosiaan, kun tämä breathing spacekin pitäisi saada siihen itselle kalliin, niin ei oikein tiedä, että kumpaa tekisi. Mutta mä aina teen vähän kumpaa voin. Tätä breathing spacea voi tosiaan tehdä silleen, kun on semmoinen tilanne, että ei voi niin keskittyä. Ja sitten noita sukkia tekee silloin, kun voi paremmin keskittyä. Sitten muita keskeeräisiä mulla ei nyt olekaan. Mutta mulla on yksi, joka mun pitäisi aloittaa. Kun mä virkkasin noita koreja, niin mun äiti sitten puhuu, että se tarvitsisi projektipussi. Että se voisi itse alkaa virkkaamaan, niin mä sitten kysyin, että hei, mutta saanko mä virkata? Niin se sanoi, että no saat. Niin mä sitten ajattelin, että mä vaikka noista mun nallejämissä tai jostakin aloittaisin tekemään sen. Pitää vähän kysyä tarkemmin, että minkälaisen se haluaa siitä. Että sitten kun mä tiedän, minkälaisen se haluaa, niin mä sitten aloitan sen. Mutta semmoista on tosiaan alkamassa tekemään. Mulla on tullutkin nyt joku semmoinen hirveä virkkausinnostus, että mä ihan koko ajan haluan virkata. Ja sitten kun on vähän virkannut, niin aina lisää ja lisää, kun siinä saa niin nopea valaamista. No korikin tosiaan, niin päivä saa koriin, niin ja en tietenkään todellakaan koko päivää tehnyt tuota samaa työtäkään. Ja en edes koko päivää ehtinyt virkkaamaan, niin hirveä äkkiä saa valaamiksi. Että lankavarastakin pienenee sopivasti sitten siinä vaivihkaa samalla. Sitten mä voisin esitellä yhden mun entisen työn, yhdet sukat, jotka on mun ihan semmoset lempparisukat. Ja sitten tuo villasukka murmeli, eli Emmi, moikka, esitteli omassa jaksossa semmosia kuin räsymattosukat. Ja sitten mä hoksasin, että miksi mä en oo näitä näyttänyt ennemmin, että mäpä nyt näytän nämä. Eli tällaiset oikein värikkäät. Tää tosiaan näin. Vähän eri väriset niinku keskenään. Eli tällaiset. Ja lankaranneissa on seiskaveikka. Muistaakseni värit karnevaali ja vaahtokarkki. Ja nämä raidat on tehty silleen, että niinku aina kaksi kerrosta toisella raidalla värillä ja kaksi kerrosta toisella värillä. Ja alussa mulla on ollut tässä 64 silmukkaa. Ja sitten täällä mä oon niitä kavennellut. Ja sitten täällä nilikasa. Ja täällä jalkapöydällä niitä on sitten se 48, niin kuin mulla yleensäkin on. Koten itselle sukat. Ja kantapää on ihan peruslaatikko kantapää. Ja tämänkin on tosiaan niin kuin tehnyt noilla raitoilla. Ja sitten täällä on ihan sädekavennus on tällä kädessä. Näistä vähän näkeekin, että mä oon alkanut tuosta huopumaan tuosta päkien kohdalta. Tää on tullut piettyä. Ja nämä on kyllä ollut aivan tosi ihanat ja sopivat. Mulla ei oo nyt niitä seiskaveikan lankoja ollut. Mua välillä kiinnosti tehdä uudet tämmöset, mutta niinku jostakin eri väreistä, mutta ei ole ollut, niin en ole sitten tehnyt uusia. Tekis mieli toisaalta joskus ihan ostaa sen takia no kahta eri raitalankaa, että saisi tehtyä tämmöiset sukat. Ja näissä mulla on ollut siis 3 mm puikko, joilla mä yleensäkin teen tuommoista 7 mm vahvustolankaa. Ja mä voin vaikka sinne Ravelry mun ketjuun linkata näistä
mun sukista oleva sen blogipostauksen. Ja näette sen sitten sieltä. Sitten voitais mennä postiin. Mä viime jaksossa näytinkin, kun mä olin ostanut sieltä Pökkylän punaisesta tuvasta ne puikat. Mutta siinä kaapelissa siis ne myös oli ne vaihtopäät, ne Knitprom puikot, niin siinä kaapelissa oli halakeima ja ne oli valmiiksi rikki. Niin meidän äiti sitten vei ne eilen takaisin sinne ja se sai uuden kaapelin, mutta se ei ole niinku tullut vielä mulle asti. Mutta sitten mulle laittoi viestiä Raveerossa semmonen kuin Susanna Malta. Moikka Anu. Ja se kysyi, että olisiko mulla käyttöä semmoiselle niinku vaihtokaapelille, ettäkö sillä olisi. Ja se ei ole niitä. Osa oli uusia ja osa se oli käyttänyt, mutta se ei ole niinku saanut niitä kellekään annettu. Ja ei tiedä, että kuka niitä tarttis. Ja mä sitten sanoin, että joo, että ota mielellään, että niin tehdään joku vaihtari. Ja mulle sitten tuli eilen tämä. Eli täällä oli tämmönen ihana sydänkortti, jossa lukee, että ystäväni, ajattelin sinua tänään. Ja sitten täällä lukee, että fanipostia. Ja sitten täällä on vähän terveisiä mulle. Ja sitten täällä oli tosiaan nämä uudet kaapelit. 40 ja 60 sentin. Ja sitten näitä se oli käyttänyt. Näissä on 80 sentin kaapeli. Ja sitten näissä on 4,5 millin nuo kubikset. Eli nämä neliskanttiset puikot. Ja mä menisin ottaa jo nää käyttöön, mutta mä ajattelin, että mä eka esittelen nää teille. Että todellakin Anu tulee käyttöön nämä. Kiitos ihan hirveän paljon näistä. Ja sitten siellä kuoressa oli lisäksi sitä fanipostia. Eli siellä oli tällaisia sydäntarroja. Mulla ei nyt olekaan hirveästi tarroja, niin mukava saada. Sitten oli pähkinöitä. Ja sitten oli vielä teetä. Eli näitä mumiteitä. Tsemppiä, mumimamman voimajuomaa. Kyllä minä tiedän. Ja olet ihana. Tässä semmoista ihanaa postia. Kiitos vielä ihan hirveän paljon. Tuo kyllä piristi ihan hirveän paljon. Eilen lapset oli tosi kiukkusia ja tuntui itsestäkin, että ei jaksanut enää sanoa niille hirveän sielvästi mistään asiasta. Niin sitten tuli tuommoista postia, niin se kyllä piristi ihan hirveän paljon. Sitten mä katsoin eilen sen koukuttajan uuden jakson ja se esitteli siellä, kun se oli ostanut lehtejä. Ja se esitteli tämmöistä kuin unelmien käsityöt. Tuo uusi lehti. Tuo on siis kotivinkilehden tekijöiltä. Ja se vaikutti niin mielenkiintoiselta, että musta tuntui, että mun on ihan pakko käydä ostamassa tuo. Ja sitten eilen kun mä menin kauppaan, niin mä ajattelin, että mä ostan taas tulppaaneja. Se on semmonen juttu, että aina kun kevät alkaa tulla, niin mä ostan niitä. Mutta sitten mä en ostanutkaan tulppaaneja, vaan mä ostin tän lehen. Ja sitten eilillä lukkiin tämän. Ja mä kyllä tykkäsin tästä ihan hirveän paljon. Tässä oli monenlaisia artikkeleita. Mä voin näyttää tästä vaikka muutamasta. Eli täällä oli juttu tästä eilen tein blogin pitäjästä. Eli tästä Hannesta. Ja sitten täällä oli yhdessä toisestakin blogista, jota mä oon seurannutkin. Eli tämä Ihan kaikki kotona Tannia.
siitä oli joku juttu. En ole tosiaan vielä ehtinyt lukea näitä ihan kaikkia. Sitten, niin kuin Marika mainittikin, niin täällä oli yksi tuttu podcastaja. Eli Tuin Kutomon Tui. Ja tässä oli tosiaan vieressä tämä Melissa. Senkin blogia mä oon lukenut. Ja siis täällä oli tosi paljon tommosia niinku henkilöistä juttuja. Ja sitten täällä oli muitakin tommosia niinku artikkeleja. Ja sitten tämä oli mun mielestä tosi ihana. Tämmönen, että mitä aiot tehdä. Eli täällä lajessa on tämmönen, että mitä aiot tehdä. Sitten näiltä on lankakaupassa kysytty, että mitä ne aikoo tehdä noista langoista, joita ne on ostamassa. Ja sitten täällä lukeekin, että että käännä sivua ja katso, että miten projekteissa kävi. Ja sitten mä haluan vielä muutaman mallin nostaa esille, mistä mä ihan erityisesti tykkäsin. Eli täällä oli monenlaisia tyynyjä. Ja sitten lisäksi täällä oli tämmöisiä torkkupeittoja. Tuo oli erityisen ihana. Tai en tosiaan tiedä, että ehinkö tekemään, mutta oli ihan hirveä ihana lehti. Ja mä ymmärsin, että tää tulee niinku kahdesti vuodessa, koska nyt on tullut helmikuussa ja seuraavan kerran tää tulee syyskuussa. Että voi olla, että mä vaikka jopa tilaan tämä itselle, niin ei tarvitse sitten aina kaupassa etsiä, että milloinhan se tulee. Ja sitten haluan vielä lisäksi sanoa sen, että tässä oli tosiaan niin, kuin, niin virkkausta kuin neulontaa. Että on niin kuin monenlaista eri tekniikkaa. Ja sitten oli niin kuin naisille, kotiin, lapsille. Ja sille, että oli tosi monipuolinen lehti. Ja nyt kun mä oon sen Novitan perunut, niin ei harmita kyllä yhtään. Tuossa oli paljon enemmän kaikkea semmoista asiaa, joka niinku mua oikeasti kiinnosti. Ja tuo oli niinku enemmän semmoinen mun lehti. Te käykäähän ostamassa, jos et ole jo ostanut. Ja sitten, te olette varmaan odottanutkin jo. Eli tämän pussukan. Ja se täällähän oli tosiaan näitä mun tekemiä silmukkamerkkejä. Eli näitä oli se 4 kappaletta. Ja sitten sinne tulee jotain karkkia. Niin tämä arvonta. Ja mä tuossa, just ennen kuin alkoin kuvaamaan, niin mä kävin kirjoittaa sinne mun ketjuun, että osallistuminen on päättynyt. Että voisin tietenkin vielä antaa palautetta, mutta osallistuminen on päättynyt. Ja mä sitten semmoisella numerogeneraattorilla arpoin voittajan. Ja voittajaksi tuli Hupsista rallaa Terhi. Eli moikka! Terhi tosiaan kirjoittaa sitä Hupsista rallaa blogia. Ja Terhi voitti tämän pussukan. Mä en laita vielä Terhille viestiä siitä, vaan mä odotan, että se katsoo tämän jakson eikä ja ite hoksaa sitten, että se on voittanut. Eli Terhi, sitten kun oot katsonut tämän, niin otappa yhteyttä ja laita sun yhteystiedot, niin laitetaan pakettia tulemaan. Kiitos ihan hirveästi kaikille, jotka osallistui siihen arvontaan. Teitä taisi olla, olisiko ollut 22 kommenttia. Mä sain tosi ihanaa palautetta. Ja mun käskettiin jatkaa tälleen, niin kuin mä oon tehnyt tätä. Ja mä tosiaan sain siellä niitä joitakin kysymyksiä, joihin mä vastasin siinä viime jaksossa. Ja sinne saa vielä laittaa lisää palautetta. Ja mulle saa yksityisviestinäkin Instassa tai Ravelyssä laittaa palautetta. Ja muutenkin saa kommentoja. Ja olisi vaikka mukava kuulla, että
mitä työtä te olette tehnyt just silloin, kun olette tätä mun jaksoa kattonut. Eli Ravelyssä tosiaan se suomalaiset podcastit ryhmä. Siellä on Palasia arjestamme ketju. Ja sitten Ravelyssä on ihan erikseen Palasia arjestamme ryhmä. Ja siellä on jokaisen näihin jaksoihin muistiinpanot ja niin kuin oma ketju joka jaksoa kohti. Ja sinne saa tosiaan tulla kommentoimaan. Ja jos et ole jo tilannut tätä kanavaa, niin paina tuosta allalta sitä tilaa-nappia. Tosi mukava, jos alat tilaamaan. Ja kiitos ihan hirveän paljon, kun oot jaksanut katsoa tänne asti. Mä ensi viikolla tosiaan kuvaan alkuviikosta ja sitten loppuviikosta. Ja mä koitan taas saada edistettyä jotain mun projekteja. Ja ei sitä tiedä, vaikka mulla olisi jotain valmistakin. Mulla tahtoo aina ilmestyä noita töitä, että mä aina yhtäkkiä aloitankin jonkun uuden työn. Ja sitten te ette ole edes nähnyt sitä kesken, kun se on jo valmiina. Niin kuin nytten taas mulla oli nuo korit ja tiskirätti. Yhtäkkiä ilmestynyt vaan. Ja joo, eikä mulla sitten muuta. Kiitos hirveän paljon taas, kun olit mukana. Ja nähdään taas ensi kerralla. Moikka!